on ensimmäinen joulukuuta ja mitä se tarkoittaa? Saa avata ensimmäisen luukun joulukalenterista! Jee! Mä ostin tänä vuonna vähän erilaisen joulukalenterin mitä aikaisemmina vuosina ja se oli aika kallis, mutta no ei nyt liian kallis, mutta aika kallis. Tää on siis Look Fantasticin niin adventtikalenteri Beauty in Wonderland. Ja tää on niin kaikkia meikkejä, kosmetiikkaa ja kaikkea. Siis mä ostin tän jo lokakuun alussa, syyskuun lopulla. Ja nyt mä saan avata tän vihdoinkin! Mun odotus on palkittu. Siis mulla on ollut tää kaapissa 1,5 kuukautta. Voitte kuvitella miltä musta tuntuu, kun mä saan avata ensimmäisen luukun tänään. Mä ajattelin, että mä voisin yrittää muistaa avata aina joka päivä luukun kameralla ja sitten joka päivä laittaa siitä videon. Tai sitten vähän harvemmin riippuu, että kuinka usein mä kerkeän editoida näitä videoita, mutta yritän muistaa aina videoida nämä mun joulukalenteriavaukset. Tätä kalenteria myyn siis Look Fantasticin nettisivuilla, ja tää oli muistaakseni 100 € plus joku 2 € toimituskulut. Eli aika kallis, mutta verrattuna siihen, että tässä pitäisi olla yli 300 € niin kuin tuotteita, niin siihen nähden mun mielestä oli hyvä sijoitus. Mutta joo, mennään itse asiaan ja mä avaan ensimmäisen luukun! Woo! Okei, mä en ole ihan varma, että miten tämä saisi parhaiten kuvattua, kun mä avaan tämän, mutta tää näyttää siis tältä avattuna. Ja täällä näissä laatikoissa on näitä luukkuja tai tuotteita. Mulla ei mitään hajua, että heti ensimmäisessä löytyy ykkönen. Elikkä se on täällä. Miten mä saan sen täältä? Katsotaanpas. Elikkä tuolla on ykkönen. Aika pieni. Oh my god, kattokaa minkä kunnon tää 25 on. Menis tänään päivät nopeasti. Laitetaan hattua paremmin. Noin. Tää on muuten tosi nätti tää kalenteri, siis aivan ihan. Tässä on myös tämmönen peilijuttu täällä ja tämmönen rasia, minne voi laittaa tuotteet, että voisi periaatteessa säilyttää sitten, kun tää on tyhjä, mutta saa nähdä. Mut joo, elikkä tää on ykköstuote. Olihan tää varmasti. On. Ykkönen. Tää tuntuu joltain ehkä huipulalta. Mikä tää on? Ilmaskua Lava Lips Marbled Lipstick. Eikä Ilmaskan huulipuna. Ja sävyssä Lava Lips. Vai onkohan tuo sävy Vixen? Aika siistiä. No, mitä jos mä en tykkääkään tästä sävystä ja mä vaan avasin tän tällä lailla. Oi, tää on aivan ihanan näköinen tää huulipuna. Apo, mun on pakko näyttää tää lähempää. Siis aivan ihana. Tää on niinku tommonen marmorikuvio tässä huulipunassa. Ja tää sävykin on aivan ihana tämmönen punainen. Voisin mä yrittää laittaa sitä huulille. Ai, tosi ihana oloinen. Ja mun mielestä Ilmaskua on vielä aika kallis merkki, niin tosi siistiä. Tässä on 3,6 grammaa huulipunaa. En tiedä, onko tästä ihan normaalin kokoinen. On tää varmaan, kun tää näyttää ihan normaalin kokoiselta huulipunalta. Mutta aivan ihanaa. Jee, mä oon tosi innoissani. Jos tää oli tän joulukalenterin ensimmäinen luukku, niin mä en malta odottaa, mitä seuraavissa luukuissa saa. Yeah. Okei. Okay. Aivan hirveän innoissani on tästä huulipunasta. Mulla ei oo mun mielestä liikaa punaisia huulipunia. Niin. Ja tää oli niin kauniin näköinen se marmorikuvio.
Tässä oli siis tää mun ensimmäisen Look Fantasticin joulukalenterin luukun avaus. Mä oon aivan hirveän innoissaan tästä joulukalenterista. Mä oon oottanut niin kauan aikaa, että on joulu, kuin mä pääsen availemaan näitä luukkuja. Ja yritän muistaa avata jokaisen luukun kameralla, niin muutkin saa nauttia tai jännittää mun kanssa, että mitä täältä Look Fantasticin joulukalenterista tulee. Ja mä olisin kyllä halunnut tarkistaa etukäteen, niin kuin netistä varmasti löytyy, että mitä täällä on. Mutta kun en mä jotenkin halunnut huijata, mä haluan mieluummin jännittää niin kuin lapsena. Okei, lapsena aina haluan joulukalenterissa suklaat, mutta se on kuitenkin ollut jännittävää aina avata, niin mä haluan pitää sen saman fiiliksen yllä ja kaikki, jokainen luukku on sitten yllätys ja on ainakin sitten mukavia joulukuun päiviä, jokainen kun saa jännittää, että mitä täältä tulee. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Ja jos tykkäsit tämmöisestä joulukalenterin avausvideosta, niin laita peukku ylöspäin. Aina saa jättää myös kysymyksiä tai kommentteja sinne kommenttikenttään. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Tässä on muistaakseni yli 300. Älyttömän raskas. Pitää käydä salilla enemmän tai edes joskus, koska mulla tulee hiki.